Veikkausliigakausia 24-vuotiaalle kenialaiselle. Ennen tätä kautta 2 Veikkausliigamaalia tällä kaudella. Maaleja on syntynyt jo 3. Ja sitten on Sihvolan paikka tässä. Sihvola, 10. maali tällä kaudella. 50. Anttilainen. Jelan hyvä syöttö Vesalalle, joka oikea-aikaisessa noussa, vaan Geldereen on auttamatta myöhässä tilanteesta. Siinä on Pekka Sihvolan paikka ja pallo maaliin. Nypa siirtyy johtoon. Pekka Sihvola on kyllä hurjassa vireessä. Kauden 7. osa. Anttilainen. Sihvola menee vieressä ja syöttö tulee ja katsokaa tää JJK puolustuslinjaa. Pekka Sihvola on kovassa vireessä. Jälleen 2 maalin ilta vähintään. Vesala. Pukka. Gela. Ja Reintam vetää siinä Sihvolan nurin. Selin mukana myöskin O'Neill hyökkäyksessä. Sihvola tulossa taustalta. Nyt pitäisi Sihvolalle pelata pallo ja siinä se tulee. Ja tästäkin tulee hattutemppu. Sihvola sijoittaa. Hattutemppu. Mitä minä sanoin? Ajan kysymys ainoastaan milloin. Vapaampaa väylää. Kuismala. Ensimmäiset kosketukset Nypa maalivahdille pallo tässä ottelussa. Olajide Williams, ex-Kuks-peluri tulee ja saa ottaa nyt tyhjän tilan aivan rauhassa pois ja jyrää muut sitä altaan. Anttilainen ampuu ja Sihvola jättää pallon maaliin 1-0. Pekka Sihvolan 5. maali tällä kaudella. Williamsin vahva nousu. Anttilainen Korjans on CSI, 2 pelaajan ohi ja lähtee tukemaan hyökkäystä. Sihvola aivan vapaana, missä Saxmanin silmät? Nyt syöttää väärään paikkaan, siellä olisi Sihvola päässyt muuten läpi. Nyt Sihvolan paikka tulee ja pallo pistää maaliin. Ei se mikään väärä paikka ole, kun niin tarkka keskitys tulee CSI:ltä. Pekka Sihvola esittämään tänään. Lupa vapapotkun on annettu. Sihvolan laukaus ja maaliin. Upeasti sijoittaa Sihvola pallon sisään ja 3. maali on tällä kaudella 6 otteluun Pekka Sihvolalle. 3 Noitmer. Sihvola ei pääse tuo, mutta taistelee hienosti. Metker! Edelleen Metker! Ja yli maali menee. Kyllä siellä tekee olettaa siihen nähden, että tämä ryhmä oli kuulemma mukaan avaamassa jo äänijänteitään tänään päivällä. Ja kokeilemassa rumpujensa pitävyyttä ja ylipäätänsä ääntä. Nyt kokeillaan vähän koskilaisyleisön äänijänteitä. Omaa keskustaa. Oksanen. Saksman nyt pallo poppivan onnekkaastikin Sihvolan jalkaan ja siinä on Anttilaisen paikka ja Sassa Anttilaisen kauden avausosuma. 82. peliminuutti ja Nypa Kangas Kolkka ja taustalta Aho tulee vahvasti vastaan ja pallo jää näin Nypalle. Sihvola, Williams menee vieressä, mikä on Sihvolan ratkaisu? Jää kikkailemaan, mutta nappaa uudestaan pallon. Williams nyt ei ole paitsio. Williams ampuu pelin tapahtumiin nähden ansaittu maali.